että mä haen aiheita, jotka on kipeitä ja jollain lailla vaiettuja ja tabuja, että se on kai johtuu jonkinlaista luonnonviasta. Mutta juuri tämä nimenomainen kirja syntyy oikeastaan aika lyhyessä ajanjaksossa. Kirjoitin sen reilu puolen vuoden aikana vuonna 2008. Jotta tässä kirjassa on hyvin henkilökohtainen näkökulma ja tavallaan sen monen tyyppisen henkilökohtaisen elämän kriisin järjesti sen, että mä sain tämän idean kirjoittaa kirjan tästä aiheesta yksityisellä ja yleisellä tasolla. Ja sitten kun mä alun perin vihjasin kustantajalle tässä, että mulla olisi tämmöinen kirja tekeillä, niin hän sitten innostui kovasti aiheesta, mikä tietysti innosti sitten muakin tekemään tuon työn aika nopeasti. Ja mä tiesin, että tässä on kyseessä tämmöinen aihe, mikä herättää nälkästystä, joka suoraan vihaa. Ja tiedän, että tästä varmaan tulee paljon enemmän puhetta kuin aikaisemmasta tuotantoa.